Mä tutkin täällä Helsingin yliopiston lääketieteellisen tiedekunnan virologian osastolla eläimistä ihmisiin tai lajirajojen yli hyppiviä viruksia. Ja tällä hetkellä käynnissä on 5-vuotinen akatemian tutkimus, joka keskittyy käärmeistä löydettyjen virusten kykyyn siirtyä lajirajojen yli. Kautta aikojen virukset on hyppinyt lajirajojen yli ja usein ihmisen siirtyessään tämmöinen zoonoottinen virus aiheuttaa hyvin vakavan taudin. Ja ymmärtämällä näitä virusten lisääntymismekanismeja siinä isäntäeläimessä, niin me pyritään ymmärtämään sen taudin mekanismeja myös ihmisessä.